Mikä on maisema? On. Vittu tosi se tommonen kesämökki. Niin ois. Sitten jiki kiinni ja tästä. Ankkuria tuskin tarvii heittoa sen verran tyyliin. Mihin se meni? Lopettiko solmu saman tien? Näytä mikä on. Se punainen se toinen. Oranssi. Oranssi. Joo, mulla on vähän samantyyppinen punainen, just joku Fladenin, mikä ostin. En oo uskaltanut Fladenia taas kokeilla. Perkele menee, vittu ne on niin paska, niin menee makuukon lajiin. Kyllä minä olisin niin onnellinen, kun pääsisin jikaamalla ensimmäisen ahvenen. Me mielellään veneeseen asti. Mikäs tuo viimeinen kommentti? No aina pitää vähän pientä kuittia olla. Kuulostaa kyllä niin katkeralta tuo puheen. Niin, no tietenkin itse ajatellut 4 kilon haukipessulla kakko. Minä oon sanonut, että minä kostan aina isomman mukun. Aina pahemmin. Ja minun ahve oli ehkä 100 grammaa. Jos sitäkin. Hieno kokemus. On. Ai, mulla on kala. Oh. Perhana. Haavi. Pääskö irti? Ei vittu. Piäskö se? Ei pies. On edelleen. Niin, siimakylpy. Kyllä. Onko se siellä? On pieskö irti? Ei vittu pies irti. Näitkö mut? Kato. Vei pyrstön täältä saatana. Niin vei. Ei oo, Kala oli. ei oo tarttunut kunnolla vaan kiinni. Tai kyllä vaihtu tuo jiki tuo. Oliko se iso? Kyllä se aika kovasti veti. Jere, mulla on kala. On. Ota se pois sieltä. On kala. Ota haavi. En uskalla yhtään antaa löysä. Tässä käy. On. Oi, se näkyy. Yhtään ei löysä. Yhtään ei löysä. Onko hauki vai ahve? Älä perkele. Niin mun pelasti tänne. Ei, tänne. Onpa hyvä kokoinen vielä. Ai että. Ja jigillä vielä. Kyllä. Perkele. Siis siinä on ruokakala. On. Perhana. Hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos. Hyvän kokoinen. On varmaan yli kilo. Puolitoista kiloa. Semmonen. Tuostakin tommonen kalli. Käypäs katsoa mitä tuon toisella puolella. Mitä helvetin mutantti-etikoita nää niinku on? Joo, kyllä sitä kuule kannattaa ihan tosiaan, niin tässähän me mennä kuitenkin takas. Hei, kala kävi tossa. Missä? Ihan tossa näkyy tuon pyörä. Tässä on näitä itikoita. Mihinkä sä heet? Nyt on aika suoraan tästä. Hyvä, ei mennyt lähellekään. Mä pelkään kuitenkin mennä takas tuohon huomisaan läheisyyteen. Siinä on kala. Me ollaan järvellä. Tai itse asiassa jos ihan niinku mietitään sillä, että kalaisuuden kannalta, niin me ollaan kaivossa. Täältä mitä? On yksi hauki. Mä tiedän, kannattaisiko me kohta lähteä vaikka vähän lähemmäs tuonne päin menemään. Joo, me ei niinku nähdä mitään. Mihin päin me on mennyt? Tuon.
No päästään me tuoltakin kyllä, mutta Kerran tuut tosta. kerta vaan. Mulla kävi entä mieltä, että vois uistella, mutta vedetään nää ylös ja lähdetään sillä. On kuitenkin vähän pidempi tuo lenkki. Jos mä ettiin vielä uistella, niin vähän hitaammin mennä. Jere! Moottori ei lähde käyntiin. No ei varmaan, kun plussanapa on irti. Hitto, tää alkoi pelottamaan. Miten ne meni ne merkit? Ei! Ne vihreä ja punainen. En muista yhtään. En minäkään.